Hissun kanssa sujuu päivä oikein hyvin. Toimittiin hyvin yhteen. Saatiin kerjautua ihan hyvin porukkaan. No, siellä yksi uusi. Rekrytoitettiin tänne jo tiskana. Se, että viihtyy työparin seurassa, on kyllä tosi tärkeää. Pystyy luottamaan siihen, että toinen hoitaa hommansa, kun on sovittu, että tehdään jotain. Että sitä ei tarvitse ruveta ihmettelemään erikseen. Menoksi.